vähän sen tuota huonoa latvaa. Niin. Huonoa latvaa siistittäis. Niin. Joo. No niin, ole hyvä, mennään tonne pesupaikalle. Parasta mun ammatissa on ehdottomasti asiakkaat. Mulla käy tosi ihania asiakkaita. Ja on mukavaa, että käy semmosia vakituisia asiakkaita, että on niinku sitten tutustunut asiakkaisiin paremmin. Kampanjan työssä tarvii vähän semmoista luovuutta ehkä, koska siinä vähän täytyy sitten miettiä ja suunnitella sille asiakkaalle sopiva tai hänen tyyliin sopivia hiuksia. Mulle mieluisin työtehtävä se on semmoinen, niin kuin, missä suunnitellaan asiakkaalle semmoinen uusi väri ja uusi leikkaus, että sellainen mallinmuutos. Kokonaisuus on ehkä semmoinen mieluisin, että siinä voi kuitenkin sitten käyttää vähän sitä luovuutta ja ehdotella asiakkaalle jotain, että kävisikö tämmöinen. Että semmoiset muutoskokonaisuudet on kivoja. Kampaajathan voi työskennellä niin kuin jossain muuallakin kuin ihan kampaamossa, että esimerkiksi vaikka jossain teatterissa. Mun työpaikalla niin kannustetaan kilpailemaan. Mä oon ollut World Skills MM-kisoissa, oon ollut Lontoossa. Sitten Suomen SM-kisoissa oon ollut sit aika monena vuonna. Sitten oon ollut parturikampaajien MM-kisoissa sitten Pariisissa ja Saksassa. Jos kilpailuissa menestyy, niin kyllä parantaa sitten työmahdollisuuksia. Musta tuntuu, että sitä niinku arvostetaan aika paljon. Asiakkaat arvostaa sitä. Loiva kihara on enemmän aika niinku semmonen tavallaan laineileva. Voisi sopia kivasti sulle. Tässä työssä niinku oppii sille tekemällä. Ja koko ajan tulee just uusia värejä ja uusia tuotteita. Ja muoti muuttuu koko ajan, että niin kuin koko ajan oppii uutta. Noin, ole hyvä. Kiitos.